lauantai-aamuisin, eli på lördagen, aina 8:05 chittaillaan Zufella, aina jossain kivas mestassa, aamusumpilla. Jappa. Kauhean kiva, kun saa jotain lämmintä sisäänsä. Joo, eks vaan olekin, jos oikein niinku mies miehelle puhuta, eks niin? Niin, sumppia huulee ja heltta heilumaa. Eli Radiomafia aamusumpilla, isäntinä Kjösta Sundqvist sekä Arne Tenkanen, laulaja luojan armosta. Emaisevan seksikäs törröpää, kaipaan luoksesi lämpimää. Kun kanssas kahden me kohti taivaan rantaa yhdessä kuljettiin. Emaisevan seksikäs törröpää.